Mauno Ahonen tässä, hyvää päivää. Kuluvana vuonna on seurakuntakentällä nähty kirmailemassa toistaiseksi vielä syntymätön järjestö. Sen tuntomerkkeinä ovat lammastarroin varustettu eväsreppu, villi-ihmisen lannevaate, oranssit saappaat, savunhaju, sählymaila, veisukirja sekä kyky nukkua missä vaan. Saamiemme tietojen mukaan hedelmöittymisen taustalla on ollut perinteisen 2 kaupan sijaan 3 kimppa. Ennakkotiedoista poiketen aktissa eivät ole olleet kirkkohallitus, Helsingin seurakuntaryhmä ja Rauhan sana, vaan 3 kasvatuksen palvelujärjestöä. Seurakuntien lapsityön keskus, poikien ja tyttöjen keskus ja nuorten keskus. Muutaman vuosikymmenen mittaisiksi venähtäneen odotusajan on arvioitu päättyvän syöksysynnytykseen 1. tammikuuta 2017. Lapsen nimeksi alun perin kaavailtu pre-postinfantiiliuden professionaalinen, pedagogisen, teologisen ja journalistisen osaamisen asiantuntijakeskus on päätetty lausua muodossa Nuori Kirkko ry. 0-29-vuotiaiden ikäryhmään kuuluva järjestö toimii laaja-alaisesti kasvatuksen koko kaarella. Varhaisvainajien myöhäiskehityssuunnitelma on kuitenkin jätetty toiminnan ulkopuolelle. Uusi järjestö uhkaa pitää melua itsestään sekä olla ennen kaikkea lasten ja nuorten äänitorvi. Vahvin ehdokas järjestön sloganiksi onkin We are the champions, me ollaan herkkusieniä kaikki. Niitä on nähty myös Partaharjulla, menen paikalle.